Ja silloin kun mä olin teini, niin mä aina mietin sitä, että miksi musta tuntuu, että kaikki niin kuin aikuiset vihaa mua. Ja tota, mä mietin sitä monet koulumatkat, että mopoa tuolla moottorit ja halki. Mikä mussa ärsyttää? Ja täytyy sanoa, että se mopoauto, niin se ei ollut ihan silleen, niin kuin ne Ruotsissa sanoisi, että niin kuin pillumagnette. Et kyllä se oli silleen, että kun ajoi toijalla kaduilla, niin sai jännätä, että joku nätti tyttö heilutti, niin kumpi laukee, ei se minä vai se mopoauto.